Veli Lallukka, No. saitko tänään tietoa, mitä on sosiaalinen media? Joo, kyllä me ollaan oikeastaan sitä koko ajan haettu. Kyllä nyt saatiin pikkusen niin vinkkiä siitä, että mihin pitäisi mennä ja missä pitäisi olla ja missä pitäisi näkyä ja missä pitäisi kuulua. Nimenomaan kuulua. No mitä sosiaalinen media sinun mielestäsi on? No se on sitä, sehän tiivistettiin tänäkin iltana, se on sitä yhteisöllisyyttähän se on ja sehän on win to win periaatteella, että kaikki voittaa, kukaan ei häviä. Onko sosiaalisessa mediassa mitään huonoa? No sanotaan kauppamiehenä sanoisin, että vähemmän on sitä huonoa puolta. Enemmän siinä hyvää puolta, totta kai. Mutta huonoakin totta kai on. Mitä sanoisit yrittäjille sosiaalisesta mediasta? Kannattaako mennä siihen? No mulla on kyllä tämän illan jälkeen kuva, että sinne on oikeastaan mentävä. 2/3 ei ole vielä siellä, mutta 1/3 on ja se 2/3 niin pitäisi hopusti lähteä kokeilemaan siipiä sinne. Kiitoksia, Veli. Kiitos.